Siksi päätinkin ottaa itse ohjat omien sydämi syvemmät putopohjat. Nuo lääkärit vain kätteli ja alas. Se oli SOS, mitä yritin huutaa. Mulle paremmin lähteitä ilman muuta. Edes kauraa jolla puuttua ne alas. Siksi päätinkin ottaa itse ohjat omien sydämi syvemmät putopohjat. Nuo lääkärit vain kätteli ja alas. Kiitos paljon. Tekis mieli vedota tähän 7 kuukauden pakkolomaan, kun me soitetaan näin päin vittua, mutta kaikki, jotka on käynyt meidän keikoilla aikaisemminkin tietää, että me soitettiin ennen sitäkin päin helvettiä koko ajan. Että
takas itsemurha-aiheisiin, niin ei pääse tunnelmaliikaan. Ihan paljon vittua menee tää uudestaan. Kiitos paljon. Kiitos.
soitetaan vielä yksi masentava ralli ja sen jälkeen tuolta voi ostaa maustettyt paitoja ja levyjä.